Joo, moi! Me ollaan takas tällaisissa hyökkäämissä. Mun viimeinen video oli, miten vaihdetaan taustakuvaa, mutta nyt me oikeesti aloitetaan Clash of Clans. Me tehdään vaan tällainen raiding series, missä me niinku käytetään eri truppeja tolleen. Niin, me vaan käytetään niinku eri truppeja ja se on niinku basically it. Sä et ymmärrä mitä mä puhun, mä voin vähän suomentaa sen. Se on sellainen niinku, sarja, missä me vaan hyökätään Clash of Clansilla. Ja niin, se on niinku, me vaan hyökätään ja me käytetään eri joukkoja. Ja niin, se on kaikki mitä me tehdään. Jos sä et vieläkään ymmärtänyt, niin sit on aika hassu kuule. Niin, elikkä vaan kattokaa niitä raidei. Ja tää ei oo niinku mikään puhumis, me ollaan yleensä hiljaa tässä. Mut niin. No toi ei ollut paras. Vähän joukot käyntiin. Tällä kertaa en käytä noita. Mä toivoisin, että mulla olisi kevejä. Tuolla on archereita. En kuule annattajia täällä. Seuraavaksi on tämä strategy. Sori tässä. Oho, sori. 6 visordia. Ei, laitetaan aika paljon. 12. Jee. 2 healeria. Ja giantteja. Mä rakastan tätä strategiaa, se on aina antanut mulle paljon kultaa. Mutta vaan, että siinä kestää niin kauan, että ne treenaa. Niin, sori siitä. Me ollaan Clash of Clansin. Sori tosta. Moi moi.